Sitten kääntyy näin, sitten ottaa se, mistä se niin. Se on vitun hyvä silleen. Sama kuin me, jotka käy viinakaupassa, ei oo sylsemän näköisiä ihmisiä sille aina. Ei se tässä kävellä, kun... Se on heti kun saa vittu 3-8 kouran. Niin. Silleen, osta maitopurkki niin. Mut viinapulkki. Pornolehti. Silleen, sitäkään ei voi kuljettava silleen näin. Kukka ei huomaa, vittu. Vaikka se räysää levällään siinä saatanan lehen kannessa. Vaan vittu kun se pitää laittaa muovipussiin takisissään puoliksi sitten. Ei käynyt kuin joka vitun pääsellä torilla. No tottahan. No. Mä olen tuikku. Mitä on nyt?